Se olisi testipäivä tänään. Tuli just tänne Pajulahden liikuntakeskukselle. Ja tänään olisi tarkoitus tehdä suora maksimaalisen hapenoton testi. Ja mä oon tehnyt tämän testin aikaisemminkin 3 kertaa. Ja edellisestä testistä on jo kulunut se 1,5 vuotta melkeinpä. Eli nyt on korkea aika tehdä taas uusi testi ja käydä vähän tsekkaamassa, missä se kondis tällä hetkellä menee. Eli nyt tultiin tänne testihuoneeseen ja siinä alkuun käytiin vähän testaajan kanssa läpi mun mennyttä harjoittelua, että mitä on siinä tullut edellisten viikkojen ja kuukausien aikana tehtyä ja mikä on vähän oma fiilis siitä kondiksesta. Tosiaan mulla olisi edellisten kuukausien aikana tullut aika vähän harjoittelua, varsinkin juoksukilsoja. Toki korvaavaa hiihtoa, fillaria, voimaharjoittelua tullut ihan reilusti, mutta juoksuu tosi vähän. Et mähän juoksisin marraskuun alussa sen kullamainen niin 100 mailia ja sen jälkeen otin sen kuukauden verran siinä ihan tarkoituksellakin semmoisen selkeästi kevyemmän palauttavan jakson. Ja joulukuusta sitten lähdin pikkuhiljaa harjoittelemaan, että vielä tässä vaiheessa tammikuun alussa niin harjoittelu oli ollut tosi semmoista maltillista vielä ja enemmän semmoista totuttelua siihen kunnon treeniin. Että aiemmin aina kun on ollut laktaattitestissä, niin se on ollut siinä oikeastaan omassa huippukondiksessa siellä kisakauden kynnyksellä. Että nyt ensimmäistä kertaa kävin tässä tammikuun alussa tosi kauden alkuun heti. Eli sen puolesta ei voi kovin paljon verrata sitten noihin aiempiin tuloksiin, mutta toki kiva nähdä ensimmäistä kertaa tässä kohtaa kautta, että missä se kondis menee. Et siinä alkuun tosiaan käytiin vähän sitä mun tämänhetkistä tilannetta läpi ja tehtiin vähän mittauksia, mitattiin rasvaprosenttia ja painoa ja otin pikku lämmöt siinä 10 minuuttia ja laitettiin maskia ja valjaita päälle. Et siinä otettiin ennen kuin lähdin edes lämmittelemään, niin otettiin ensimmäinen laktaattinäyte ja sitten lämmittelyn jälkeen otettiin laktaattinäyte ja sitten lähdettiin tekemään sitä testiä. Mä oon tykännyt käydä kerran vuodessa laktaattitestissä tsekkaamassa sitä sen hetkistä kuntotasoa ja se on kiva verrata sitten, kun aina samat olosuhteet ja sama testaa ja sama matto, missä juostaan, niin että missä se kunto menee ja sitä kehitystä. Tärkeintä varsinkin kestävyysjuoksijalle on just nämä kynnysvauhdit, kynnyssykkeet, niiden säännöllinen testaaminen. Toki se maksimihapenotto on ihan kiva kanssa tietää, mutta se nyt ei varsinkaan ultramatkoille ole mitenkään relevantti tai tärkeä tieto tavallaan, mutta se on ihan kiva tsekata myös. Eli tässä lähdettiin tekemään testiä. Ensimmäinen työjakso oli semmoista 11,5 kilsaa tunnissa. Eli tosi vielä semmoista kevyttä PK1 tasoa. Ja testi tosiaan meni silleen, että siinä mennään 3 minuutin työjaksoissa ja otetaan aina jokaisen työjakson jälkeen laktaattinäyte ja sitten saman tien sen jälkeen siirrytään seuraavaan vauhtiin seuraavan työjakso. Eli siinä välissä ei oteta mitään palautusta, vaan otetaan vaan nopea näyte ja sitten lähdetään seuraavaan työjaksoon seuraavalla kovemmalla vauhdilla. Alkuun tosiaan se ensimmäiset vauhdit on semmoista tosi kevyttä PK-vauhtia, että siinä nähdään sitä tavallaan lähtötasoa, että missä se laktaatti on, mikä se laktaattitaso on silloin, kun mennään ihan siellä selkeästi arbisella ja tosi kevyellä. Sitten nähdään selkeästi, missä kohtaa se laktaatti lähtee nousemaan, sitten kun ne vauhdit siitä kiihtyy. Maski on tosiaan tuossa mukana, että liikuntafysiologi testaaja pystyy sitten niiden hapenkulutuksen ja hengityskaasujen kautta myöskin arvioimaan sitä, että missä mennään, että mitkä on ne oikeat kynnysvauhdit ja kynnystasot. Ja valjaat laitetaan ihan turvallisuussyistä, että jos siinä
sattuu käymään niin, että ei se jalka enää liikukaan sitten niillä viimeisillä vauhdeilla, että joutuu kesken kaiken lopettamaan, niin ei sitten ainakaan satu mitään haavereita, vaan voi rojahtaa siihen valjaisiin. Ja tuolla Pajulahdessa mä oon tykännyt käydä, että tää on nyt, onko neljäs kerta, kun käyn siellä testissä, ja siellä on tosi osaavat liikuntafysiologit tekemässä testiä, ja siellä on aina tosi hyvät selkeät ohjeet siihen testiin, ja osataan myös arvioida sitten sen lajin perusteella ja taustan perusteella ne sopivat kynnysvauhdit, ja miten sitten mahdollisesti niitä olisi hyvä lähteä kehittämään jatkossa. Ja testi tosiaan, niin vaikka se on tosi jännittävä tilanne joka kerta, kun tietää, että siellä oikeasti pitää sitten lopuksi paukuttaa kovaa, niin siellä on hyvin järjestetty tuo homma, että sinne ei tarvitse itse paljon miettiä muuta kuin juosta ja ojentaa vähän sormea silloin, kun otetaan näytettä, että siinä on tosi hyvin pidetään kartalla kyllä, että missä mennään ja paljon on aina työjaksoa jäljellä ja milloin laitetaan mattokäyntiä ja milloin se sammutetaan. Että tosiaan tässä kohtaa tammikuun alussa, ihan treenikauden alussa vielä, niin oli etukäteenkin jo tiedossa, että ei se kondis ole ihan sitä luokkaa, mitä se on parhaimmillaan ollut, mutta tämä oli tämmöinen välitsekkaus tässä kohtaa, ja niinhän sen tuloksetkin sitten lopulta näytti, että kynnysvauhdit ja kynnyssykkeet ei ollut niin hyvät kuin mitä ne on ollut sitten edellisissä testeissä, mutta ei ole kovin silleen, niin kuin on ihan luottavainen siitä, että kyllä se kondis sieltä nousee sitten, kun pääsee kunnolla harjoittelemaan ja saa sitä määrää kasvatettua ja tästä kuukaudet ja viikot etenee ja päästään lähemmäs kevättä ja kisakautta. Nyt aletaan olla jo siellä 3 minuutin vauhdeissa. Et selkeästi alkaa jo tuntumaan ja laktaatti kertyy sinne lihaksiin. Ja sitten toki otettiin näyte heti sen jälkeen ja tällä kertaa oli tosiaan laktaatit korkeammalla kuin koskaan aikaisemmin, että oli tosi paljon kyllä kertyhappoa jalkoihin. Siinä heti otettiin kevyttä kävelyä, vähän hölkkää loppuverittelyä siihen päälle ja 20 km/h alkoi olla
maksimit tällä kertaa, että ei riittänyt ihan kondit aiempien testien tasolle, mutta tästä lähdetään parantamaan. Nyt on testi juostu, pikku loppuperkät siihen ja käytiin Juhan kanssa palautteet läpi vähän testituloksista. Ja ihan silleen positiiviset fiilikset jäi, että toki niin kuin ei ole tässä vaiheessa kautta, nyt ollaan siis tammikuun alussa vielä, eli tässä on vasta aloiteltu niin kuin kunnon treenejä, niin ei ole kyllä ihan kondi siellä parhaimmasta päästä, mutta tässä on hyvä lähteä parantaa ja parin kuukauden päästä olisi sitten seuraavat testit, varmaan pikkusen varjoidaan, laitetaan vähän kulmaa mattoa, että saadaan vähän niin kuin semmoinen mun lajiin niin kuin tuohon polkuultraan ominaisempi testi. Huomasi kyllä, että niin kuin hengitys ei ehkä ollut ihan niin ahtaalla, mitä sitten jalat, että jalat ei ollut selkeästikään tottunut tuohon niin kuin noin reippaaseen vauhtiin, juoksuvauhtiin, että tuntui semmoiselta vähän niin kuin sprintiltä noin viimeiset vauhdit, että mutta eiköhän se tästä lähde parantumaan ja keväällä pitäisi olla sitten kesällä parhaassa tikissä, niin sitten testaillaan uudestaan silloin, niin nähdään, että mihin suuntaan mennään ja sitten pitää olla huolissaan, jos ei olla paremmassa kondiksessa kuin nytten ja mielellään sitten vielä paremmassa kunnossa kuin aikaisemmissa testeissä. Mutta en ole yhtään huolissaan oikeastaan tästä tilanteesta, että nyt tästä lähdetään tekemään hommia ja eiköhän se sitten keväällä kautta kesällä ole sitten taas paljon parempi ennen kisoja ja silloin kun pitäisi oikeasti olla hyvässä kunnossa. Että nyt on vielä treenikausi tosiaan vasta aloillaan ja tästä lähdetään rakentamaan. Niin. Mutta tämä oli hyvä välitsekkaus täällä Pajulahden testiasemalla. Tänne on aina kiva tulla ja tietää, että saa niinku ammattimaista testausta tosi laadukkaat kaikki välineet ja muut, leveä matto, missä pääsee juokseen, niin iso suositus Pajulahden testiasemalle ja katsotaan sitten parin kuukauden päästä taas uudestaan testiä.